Asta jalat nilkkatuen alle. Kädet ristiin rinnalle. Lantio neutraalin. Aktivoi sisin ja lantion pohja. Sisään jarruta hitaasti pyöristään nikama nikamalta selkää. Ulos hengitys pää edellä selkäpyöränä ylös. Sisähengitys jarruta hitaasti alaspäin. Puola huuliran kautta ulos selkä pyörää vatsalihas tiukkana ylös lantio neutraaliin. Sisään jarruta alas vatsalihaksilla hitaasti. Pyöristään selkää. Ulos hengitys pää edellä selkäpyöränä ylöspäin. Lantio neutraalin, hartiolantio päällekkäin. Hyvä. Nouse ylös. Kiitos.